Sly, sinun on tiedusteltava, mitä partijat aikovat tehdä kesälomallaan. Sinun pitää ottaa valeasu, että voit puhua heille. Selvä on. Mennään katsomaan, mitä he tekevät. Hei, Erika, odota! Kuka siellä? Hei, mitä aiot tehdä kesälomallasi? Juon kännit. Selvä on. Hei, Erika, mitä aiot tehdä kesälomallasi? Menen uimaan. Selvä on. Sly, eikö tuo riitä? Käyn vielä. Varo heitä. He hakkavat sinut henkihieveriin. Sly, etkö sinä osaa lyödä? Kyllä osaan. Kysyn vielä täältä hepulta. Ole hiljaa siellä. Hei, Erika, mitä aiotte tehdä kesälomallanne? Mene vaimoni kanssa sänkyyn. Selvä on. Tuo ei ollut hyvä juttu. En halua nähdä, kun hän menee vaimonsa kanssa sänkyyn. Hei, mitäs tuolla on? En pääse. Kau! Bentley, tulenko nyt turvataloon? Tule vaan. Minä pelaan niin kauan kun sinä tulet Burnout 3. Valitaanpa auto. Mistä löytyisi hyvä? Hei, Bentley, ota tuo oranssimusta. Bentley oranssimusta. Ai tämä liekeillä. Kyllä, se on hyvä. Miten sinä edes näet, kun sinä olet siellä turvatalossa? Jackie. Ei, minä taas sekoilin, olenko minä ottanut viinaa tänään. Oot, mä muistan. Sä vedit pari pulloa. Ei ihme, että mä olen ihan kännissä. Jee. Ajaa! Noin, sinne meni. Hyvä, aja! Voitat! Ehkä. Kyllä minä voitan, Sly. Et osaa ikinä kuvitella, mihin peliherra pystyy. Sähän on semmonen nörtti. Ole hiljaa, Sly. Minä yritän keskittyä. Joo, ja hävit. En häviä. No, Oi vitja! Tule takaisin! Minä kuvittelen, että hän on Justin Bieber. Tapan sinut! Ei, toinen Justin Bieberin fani. Minun pitää paeta. Pakene nopeasti sittenkin. Yritän. Ei tätä pysty hallita. Älä käytä boostia. Käytän. Miksi? No en enää. Niin. Ei saanut kunnon driftiä. Kohta tulee hyvä kulma. Ja sitähän minä. Niin. En pystynytkään. Mitä vitsiä? No niin, sinne meni. Mä osuin vaan taakse ihan pikkasen. Voi vittu. Hyvä suoritus. Ajoit päin ensimmäistä kertaa. Näytetään hidastettuna. Paitsi me ei puhuta hidastettuna. Ajattelette kai miten me se tehdään. Paitsi ne, ketkä on pelannut Burnouttia. Noniin. Missäs ne apinat luuraavat? Yksi on mennyt ohi. Noha, siellä se on. Haluuks sä turpaan? Syötitä. Aha, mä osuin siihen myös. No taas.
Voi vittu, ja se oli läheltä. No niin, sinne lens. Nelinkertaiset turbot, en pysy pystyssä. Onko tämä niin huikea suoritus? On. Ei oo. Sly, viimeinkin saavut turvapaikkaan. Oota, mä teen tän loppuun. Ai vitsi. No niin, sinne. Sinne meni. Ei kukaan pysty seurata mua. Sly, hyi, mene muualle. En mä. No et tuo ainakaan nää. Hyi, täällä haisee. Niin Kuka sun- ton veti? Sinä. Minä. Sähän oot aina semmonen. Sä oot ainahan semmonen pierukasa. Sä aina pieräsit mun sängyssä. Ei me olla oltu sängyssä. Se aina pelottaa yöllä, niin sä tuut mun sänkyyn. Eikö sä muista? En. Älä valehtele. Ja parempi etten muistakaan. Yes! Sly! Päästä Murray ulos.